Ei muuta kuin morjesta vaan kaikille. Tässä videossa esitellään meidän ensimmäistä dronea, mikä Evillen kautta ollaan saatu. Eli kyseessä on SG906 Beast Pro 2 drone. Ja tosiaan aikaisemmin meillä ei ole mitään tämmöistä lentokokemusta tässä droneista, eli tämä tuleekin olemaan sitten ihan ensimmäinen kerta, kun päästään tätä kyseessä dronea käyttämään. Tässä videossa itsessään käydään läpi vähän, että mitä täällä pakkauksen sisällä on, ja katsotaan sitten lento-ominaisuuksia. Ensimmäistä kertaa päästään lentämään tällä ja katsotaan vähän miltä se tuntuu ja mitä kokemuksia meille tästä kätteen jääpi. Niin lähdetään seuraavaksi katsomaan, mitä pakkaus sisältää. Ja seuraavaksi mennään tähän itse pakkaukseen. Eli itse pakkaus on tämmönen hyvinkin tämmönen kovakantinen pakkaus. Ihan semmonen kätevä kuljettaa tätä droneja ja käännettämme tuossa toisinpäin ja lähdetään aukaisemaan pakkausta. Elikkä täällä on tosiaan itessä mitä löytyy, niin on drone. Sitten meillä on erikseen hommattu varaa akku ja sitten itessään tämä ohjainyksikkö. Ja lisänä sitten tulee näitä erilaisia ohjekirjoja ja sitten lattauskaapelia. Ja sitten varaa dropeille ja sitten tähän itse drone-ossaan. Drone itse on tämmönen hyvinkin pieni kokoinen, ei ollenkaan, ei voi sanoa, että on mikään iso laitos kyseessä. Itessään täällä takapuolella, niin täällä on tämä akkuosio. Akku lähtee ihan tuosta painamalla tuosta ja vetäisemällä sitten tämän pois. Ja tästä pystyy erikseen kahtomaan akun varauksen myöskin tästä itsessään akkuosasta. Ja tässä on tosiaan 3400 milliamperituntia virtaa per akku. Ja tästä kun painaa virtanappia, niin näkyy sitten pykälinä nämä virtavaraus tässä akuussa sitten. Seuraavaksi sitten itessä katsottu kimppaliossa, eli tässä on tuossa kameran ja kimppali edessä suoja. Otetaan se tästä seuraavaksi pois. Lähtee tällä tavalla. Ja tässä droneessa Beast Pro 2 on tosiaan kolmiakselinen kimppali käytössä. Eli tarkoittaa liikesuunnissa sen, että on tämä sivuuttaissuunta ja sitten yläasentosuunta ja myöskin kaikki tämmöinen niin kuin kääntöliikkeet on mahdollista tällä. Ja kimppali nimenomaan on tätä kuvan vakkausjärjestelmää sitten tässä. Itessään kamerasta voisi sanoa sen verran, että 2K-kuvaa pystyy ottamaan videokuvana, niinkin korkealle yltää laatu tässä. Lisäksi toki Full HD-laatua löytyy ja sitten 4K-laatua löytyy sitten, jos ottaa ihan pelkästään kuvaan tällä ilmasta käsin, vaikka tällä droneella. Eli semmoinen itsessään tuo kimppali ja tuo kameraosa. Ja seuraavaksi lähdetään sitten katsomaan tätä itse aukaisua. Eli aukaisussa lähdetään viemään näitä, mitkä täällä päällä olevat siivekkeet on, niin näitä auki. Ja pakkassa tosiaan tällä hetkellä on semmoinen 8 astetta suurin piirtein, niin vähän varovasti sen takia näitä aukaisen tässä. Herkkiä muoviosia kuitenkin pakkasella kaikki on. Ja sitten tätä alapuolelta aukaistaan nämä. Ja tässäpä se rupeajakin näkymään, että minkä kokoinen tämä on ihan täysin aukastuna tämä koko Beast Pro. Ja tosiaan kaksi siivekettä löytyy aina per niinku ropeili tästä. Ja sitten nyt kun tämä on tällä tavalla ihan kokonaan aukastu, niin voitais katsoa, että mistä kohdasta se muistikortti sitten löytyy. Eli muistikortti on täällä pohjan tuntumassa täällä hyvinkin alhaalla, ei semmoista erillistä suojaa täällä ei oo. Meillä on käytössä tämmönen 32-gigainen muistikortti sitten tässä laitteessa. Seuraavaksi katsotaan ohjaayksikköä, millä tätä dronea sitten lennätetään. Tästä jos lähettää ihan virtanapista liikkeelle, löytyy laitteen keskeltä. Tuosta lähtee päälle. Tässä itessä on vasemmalla ja oikealla joystickit. Tässä itessään lyhyesti sanottuna vasemmalta niin on
muun muassa tuo ylös ja alas liikuttelut sitten, ja tällä sitten on liikkuminen sitten suoraan vaakasuunnassa sitten eteen ja taaksepäin muun muassa. Täällä on sitten kuvaottonappia ja videokuvausominaisuutta, ja täällä on takaisinpaluunappia ja sitten on muun muassa nopeuden säätöä. Tästä löytyy sitten erikseen käännettävät antennit. Tällä tavalla pystyy kääntämään, ja täältä nousee sitten, mihin älypuhelin tulee sitten tänne kiinni itsessään, minne älypuhelin tähän laitetaan, kun laitetta lennätetään. Ja tässä sitten älypuhelin koon mukaan pystyy näitä säätämään, ja tähän sitten tulee itsessään puhelin sitten, mistä katsotaan näyttöruutua. Toisella puolella sitten itsessä ei muuta juuri olekaan, että ihan patterit on tällä puolella, millä tämä ohjausyksikkö toimii. Seuraavaksi mennään katsomaan sitten ihan minkä näköistä videokuvaa täällä saadaan, ja vähän tarkemmin näitä, mitä kaikkea tämä laite pitää ominaisuuksiltaan sisällä. No niin, tätä dronea tosiaan lennätetään tämmöistä Hofan Pro puhelinsovelluksen kautta. Ja itessään tätä kun rupeaa käyttämään, niin ensimmäisenä laitetaan itessään nuo asetukset tuolta kuntoon, ja seuraavaksi sitten lähdetään kalibroimaan tuota dronea. Ja katsotaan seuraavaksi tätä puhelinsovellusta. Eli tässä näkyy tämä, että minkä näköisiä vaihtoehtoja tästä itse sovelluksesta löytyy. Ja tämmöisiä tärkeitä ominaisuuksia, mitä tässä kannattaa heti lähteä muuttamaan, niin on tuo kuvanlaatuasetus. Eli tällä hetkellä tämä on SD-laadulla. Muutettaisiin tuolta ylhäältä HD-laaduksi. Saadaan pikkusen parempi kuvanlaatu tällä tavalla tähän kuvaamisessa aikaiseksi. Itessä mitä muuta täältä löytyy, niin on ihan valokuvaus, jos otetaan kuvia. Ja täältä löytyy sitten videokuvaus. Laitetaan sitä sitten, kun lähdetään tallentamaan sitä videokamerakuvaa siitä lennossa sitten. Ja tuo lukitusnappi sitten, mikä pitää myöskin muistaa sitten ottaa pois päältä sitten. Sitten itessään kääntöpuolta, jos lähdetään katsomaan läpi. Täällä on itsessään lentoominaisuuksiin vaikuttavia asioita tässä itse tällä vasemmalla puolella. Eli tässä käden kohdalla. Tässä on kaksi tämmöistä kohtaa. Ollaan itse tähän laitettu ihan muistinvirkityksestä, mitä se tapahtuu. On laskeutumisnappi ja sitten ylipäätään tämmöistä lennon ehkä helpottamisasetusta sitten. Ja tällä toisella puolella sitten, tällä minun oikean käen kohdalla, löytyy sitten kanssa myöskin kaksi nappia. Ja tässä oikeastaan voisi näyttääkin, jos näitä lähden painamaan, että miten muokkautuu tuo kuvakulma. Eli näillä pystyy nostamaan ja laskemaan tätä dronen kuvakulmaa sitten. Tässä oikeastaan kaikessa yksinkertaisuudessa nämä perusasiat, ja itessään lentoon lähtö sitten seuraavaksi, niin näitä joystickia kun painaa alaspäin, niin sillä tavalla tapahtuu tuo lento, eli molempaa yhtä aikaa alaviistoon painastaan, niin sillä tavalla laite lähtee lentoon. No niin, seuraavaksi jos lentoon lähtö aika, tuossa äskettäin puhuttiin siitä, että joystickin kampoja kyllä löpi alaspäin lähtee lentoon, niin tuossa huomattekin, että se oli vasenta ylöspäin, niin siitä onnistui lentoon lähteä. Otetaan seuraavaksi lukitus pois käytöstä ja katsotaan, miten se drone lähtee lentoon. No niin, seuraavaksi meillä on tässä hyvä aika käydä läpi vähän niitä droneen ominaisuuksia. Eli itse asiassa droneesta löytyy GPS-paikannus.
Sitten tässä on tämmöisiä älyominaisuuksia lisätty tähän laitteeseen, eli yhdellä napilla on automaattinen nousu ja laskeutuminen. Sitten löytyy kohteen seuraamista, kohteen kiertämistä, tämmöinen fixed point lentäminen videon kautta kuvaan ottaminen henkilöstä LED:n avulla. Eli tämmöistä älyominaisuutta tähän näinkin niin sanottuun edulliseen laitteeseen on lähdetty tuomaan. Kameroista ehkä voisi sanoa sen verran, tuosta aikaisemmin niistä pikkusen jo mainihinkin, niin löytyy tosiaan se pääkamera 4K-resoluutio, niin siinä on 110 asteen kääntyvä tämä kamera. Ja lisäksi sitten löytyy tämä Full HD-alakamera. Ja itse laitteessa on Sonyn sensori käytössä sitten tuohon kuvaamiseen. Wi-Fi-yhteys on jo niinkin edistyneellä tasolla, että löytyy 5G-Wi-Fi-yhteys. Ja se toki pitää sitten puhelimesta varmistaa, että tukeeko se puhelista tiettyä yhteyttä, että se toimii. Muistikortissa käyttiinkin tuosta läpi, niin maksimissaan 32-giganen muistikortti. Ja se on tosiaan lisää varusteena tähän hommattava, että se ei kuulu tuohon pakkaukseen. Kaukoohjainta tuossa näytettiinkin jo läpi ja vähän käytti sen ominaisuuksia. Eli virta tosiaan tulee 4 AA-patterilla. Ja sitten kauko-ohjaimen kantavuudesta voisi mainita sen verran, että se on 1200 metriä tässä laitteessa. Yhteinen kantomatka on sitten 600 metriä. Ja itse materiaali tässä laitteessa on ABS-muovia. Ja akkuasioista tuossa aikaisemmin ihan lyhyesti mainihinkin. Eli 3400 mAh oli tämä litiumin akun koko. Latausaika itse on 2-2,5 tuntia. Lentoaika on 20 minuuttia. Lentopaino itsessään on tällä laitteella pikkusen yli 0,5 kiloa, eli 552 grammaa. No niin, tämänkertainen lennättely saatiin tässä tehtyä purkkiin. Itsessään tämmöisiä ensikokemuksia, mitä tällä kertaa tästä droneesta jäi, niin oli tämmönen suhteellisen helppo lennettävä ja tässä ilmassa näytti aika vakkaalle tuo lentäminen. Itessä videossahan se, kun katsotaan sitten, niin siinähän se näkyy se todellista, kuinka vakkaa se on ja kuinka hyvin se kimppaali pystyy pientä tuulta sitten pitämään, että se ei tärinää siihen aiheuta. Mutta varmastikin aloittelevalle droneharrastajalle oikein hyvä valinta, hintalaatusuhteeltaan pitäisi olla oikein soiva peli. Itessään Evillen kautta laitetaan tuohon alas kuvauksiin, niin löytyy eräkullu 10 koodilla, niin 10% alennuksesta tästä tuotteesta, jos olette kiinnostunut tämmöistä ostamaan. Ja oikein hyvä, jos tämmöinen harrastus kiinnostaa, niin tämmöinen hyvä mahdollisuus tähän onkin tätä kautta sitten teillekin. Mutta tämän kummemmittä puhuin, että tämä jakso oli tässä ja vähän erilaista tämmöistä lentelyä oli tässä kyseessä. Mielenkiintoinen laite ja mitä voi jatkossa käyttää. Ei muuta kuin oikein paljon kiitoksia, että katsoitte videon ja palataan seuraavan jakson merkissä. Se on moro!